Moi, mä olen Hanna Puha, työterveyspsykologi Mehiläiseltä. Työnhallinnasta kun puhutaan, niin puhutaan tämän tyyppisistä teemoista. Organisaation näkökulmasta siihen liittyy tämän tyyppisiä asioita, eli se, että on tarpeeksi selkeästi määritetty ja organisaatiossa ymmärretty seuraavat asiat, eli oma perustehtävä. Siinä työntekijän työnkuvassa ei ole liikaa hajanaisuutta tai sirpaleisuutta. Ja myös tämä organisaation ja sitten tietenkin oman tiimin ja osaston perustehtävä, tavoitteet ja strategia olisi tarpeeksi hyvin ymmärretty ja selkeät. Ja oma ja muiden rooli ja perusrakenteet ja prosessit, kaikki tämä. Että jotenkin se työn kokonaisuus on helposti hahmotettava ja jäsennettävä. Ja tiedetään se oma rooli, oma osa siellä osana sitä isompaa kokonaisuutta. Sitten työn hallintaa mahdollistaa tai siihen tarvitaan myös sitä, että on kokemus siitä, että työhön vaikuttaminen ja työn rajaaminen on mahdollista. Voi olla, että on tarve rajata määrän tai tehtävien laadun mukaan. Se on siihen pystyy itse, siihen on mahdollista vaikuttaa siihen työhön ja siitä aiheutuvaan kuormitukseen. Ja tietenkin sitten yksittäisen työntekijän itsensä johtamisen taidot ja oman työn suunnittelun taidot on sellaisia, mitä tarvitaan työnhallintaan. Työnhallinnan hyötyjä on tutkittu aika paljonkin ja organisaation näkökulmasta esimerkiksi tämmöisiin asioihin on löydetty yhteyksiä tai että työnhallinnan lisäämisellä pystytään lisäämään tämän tyyppisiä asioita. Parempaa suorituskykyä yksilölle, sitten työhön sitoutuminen on myös, että se on positiivisesti yhteydessä työnhallintaan. Luovuus ja innovatiivinen toiminta myöskin kasvaa ja sitten ihan sairauspoissaoloihin ja nopeampaan työhön palaamisen sairastumisen jälkeen on löydetty yhteyksiä. Ja näähän on kaikki tosi paljon organisaation suorituskykyyn liittyviä asioita. Ja yksilöllekin on tietenkin hyötyjä. Ajatellaan, että työnhallinta se vähentää stressiä ja stressin haitallisia, liian pitkälle pitkittyneen stressin haitallisia vaikutuksia. Psyykkinen hyvinvointi lisääntyy ja uupuminen, joka voi olla seurausta liian pitkittyneestä stressistä, joka ei pääse välillä laskemaan, niin vähemmän uupumista myös. Ja on myös löydetty pienempää riskiä työpaikkakiusaamiselle uhrin tai kiusaajan roolissa. Ja mä ajattelen, että tämä liittyy siihen, että monesti työpaikan konfliktienkin taustalla voi olla haastavia tilanteita, ehkä jotain rakenteellisiakin syitä, missä sitten on riski konfliktille, niin tätäkin on vähemmän. Ja tämähän on tietenkin suoraan yhteydessä myös siihen organisaation suorituskykyyn, koska konfliktit paljon sitä heikentää. Ja sydänsairaudet on yhdistetty paljon stressiin, pitkittyneeseen stressiin, niin siihen myös toki ja moniin muihinkin sekä fyysisiin että psyykkisiin terveysilmiöihin on työnhallinta yhteydessä. Joo, mutta sitten miten lisätä työnhallintaa organisaatiossa? On tosi tärkeää, mä ajattelen, että hahmotetaan tämä oman työn kokonaisuus ja se oman organisaation kokonaisuus. Että johtaja ja esihenkilöt on pystynyt viestimään tarpeeksi selkeästi sitä strategiaa ja tavoitteita organisaation eri tasolle. Ne resurssit on jaettu sillä tavalla järkevästi, että se tukee se resurssien jakaminen sitä strategisia tavoitteita, eli miten päästään tavoitteeseen, mitä se meiltä edellyttää. Se tapa myös, että millä me päästään sitä tavoitetta kohti. Ja sitten seurataan, että miten nämä nykyiset toimet mahdollistaa sen strategian toteuttamisen ja kun tulee muutostilanteita, muutetaan strategiaa tai yrityksen toimiala, kenttä muuttuu, tarvitaan tehdä jotain eri tavalla, niin sitten myös, että johdetaan sitä muutosta, määritellään se uusi tila, uusi kokonaisuus ja viestitään se mahdollisimman hyvin tai tarpeeksi hyvin sinne joka tasolle. Että jokainen tietäisi oman paikkansa osana sitä isompaa kokonaisuutta. Ja tällä mä ajattelen, että yksilö pystyy tämän tietämään, yksittäinen työntekijä, hänelle on nämä asiat selkeänä, niin se mahdollistaa, että hän tekee järkeviä päätöksiä sen yrityksen kokonaisuuden kannalta. Silloin hän pystyy toteuttamaan sitä perustehtäväänsä tai tietää, että mikä se on ja mitä on ne sen perustehtävän mukaiset priorisointipäätökset. Eli hän pystyy keskittymään oleelliseen, tärkeään ja siihen, missä
hänen kontribuutionsa on isoin, eli että missä hän on kaikkein hyödyllisimmillään siellä organisaatiossa. Mutta sitten yksilökin hyötyy tästä, että kun hän hahmottaa sen kokonaisuuden, että on mahdollista tehdä tai kokea myöskin, että mä oon tehnyt tarkoituksenmukaisia päätöksiä mun ajankäytön suhteen, vaikka kun aika ei riitä kaikkeen. Joo, on mahdollista myös sitten se ihan se työkuorman rajaaminen, että liian paljon työtä tai liian laaja työnkuva niin on myöskin kuormitustekijä, niin että pystyy tehdä järkeviä päätöksiä ja toisaalta sitten ottaa esihenkilön kanssa sinne organisaation ylöspäin puheeksi näitä asioita, että jos tuntuu, että tulee tai on painetta siellä työpaikalla ottaa tehtäviä, jotka ei välttämättä siihen perustehtävään edes välttämättä kuulu, niin sitten se on yksi semmoinen työkalu, millä perustella, mihin vedota, kun sitä rajausta tekee ja kun pyytää tukea niihin priorisointipäätöksiin ja rajauspäätöksiin. Ja esihenkilön roolia priorisoinnissa, niin no juuri tämä strategian mukaisen tavoitteiden selkeyttäminen, siitä puhuttiin jo. Ja sitten tämä, että se resurssit on jakautunut tavoitteiden mukaan, että se tukee myös se resurssien jakaminen, se on linjassa niiden yhteisten prioriteettien kanssa. Niin esihenkilöhän monesti näissä on tekemässä päätöksiä ja sitten toisaalta keskustelemassa ylöspäin niistä resurssien jakamisen päätöksistä. Sitten on tosi hyvä ja työntekijää tukevaa, jos esihenkilöllä on mahdollista käydä tai tukea sitä esihenkilöä keskusteluissa, ottaa aikaa sillä, että hän pystyy, kun työntekijä tekee päätöksiä siitä omasta työstä, priorisointipäätöksiä, niin tukea häntä siinä päätöksenteossa. Ja on se myös ihan erilainen mandaatti tosiaan, sit kun esihenkilökin on todennut, että joo, antanut sen validoin, että tämä kuulostaa järkevältä, näinhän tämä menee, miten sä oot tässä tämän asian pähkäillyt, niin siinä on, se mahdollistaa siinä, niin kuin, se antaa painokkuutta niille päätöksille, auttaa niissä pysymistä ja ehkä sit niiden käytäntöön viemistä myös, että pystyy toimia sen mukaan. Paljon näkee sitä, että saattaa ollakin, että työntekijä hahmottaa kyllä sen, että mitä olisi hyvä tehdä, mutta että se käytännön toiminta on vaikeaa. Niin että esihenkilö pystyy sitä tällä tavalla tukemaan, että ne päätökset menisivät käytäntöön asti. Sitten myös palautteen antaminen työntekijöille, se on priorisoinnin tukemista, koska priorisointi on myös sitä laadun määrittelyä, että kuinka paljon aikaa käytetään ja millä laadulla tiettyjä asioita tehdään. Mutta esihenkilöllä on myös, voi olla, että ei vaikka tätä ajankäyttöä esimerkiksi siihen henkilön johtamiseen tai esihenkilötyöhön, voi olla, että siihen ei ole niin paljon aikaa kuin olisi hyvä olla ja esihenkilöt on aika kuormittuneita. Esimerkiksi Elon tutkimusraportin mukaan erityisesti kiire ja ristiriitaiset odotukset kuormittaa esihenkilöitä. Ja monet esihenkilöt kuvaa eräänkin kyselytutkimuksen mukaan 64% johtajista kuvasi, että heillä on liikaa ja keskenään konfliktissa olevia prioriteetteja. Ja sitten vielä kun työelämän on viime aikoina muuttunut siihen suuntaan, että työ on itsenäistynyt, pandemia on tuonut paljon digitalisaatiota lisää meidän työhön ja lisännyt etätyön määrää, eli semmoista orgaanisesti tapahtuvia tilanteita, missä hahmotetaan sitä työtä. Tulee näkyväksi se muiden työ myös siellä organisaatiossa, hahmotetaan tarkemmin sitä oman työn ympärillä olevaa kokonaisuutta, niin niitä on vähemmän. Niin onhan tämä varmasti tässä on haasteita, että nämä asiat ei ole aina resurssien puolesta mahdollista ja olosuhteiden puolesta mahdollista näitä asioita niin hyvin tehdä kuin toivoisi. Et Työterveyslaitoksen erään hankkeen loppuraportista nostaisin tämän ajan yhteisen organisoinnin teeman. Tässä on myös näitä, mitä käytiin aikaisemmin, tärkeän hahmottamista ja prioriteetteja, mutta tämän ajan yhteisen organisoinnin, sillä tarkoitan tämmöistä aikabudjetoinnin tekemistä ja sen puhumista, että miten paljon mihinkin asiaan menee aikaa ja miten jotkut tietyt prosessit siellä organisaatiossa etenee, koska se auttaa just sitä hahmottamista, koska monesti nykypäivän tietotyössä erityisesti prosessit voi olla sen tyyppisiä, että tapahtuu monen ihmisen ja voi olla monen organisaationkin yhteisenä, että prosesseihin kuuluu monen eri tahon kontribuutioita ja voi olla, että tulee
yksilön työssä se sitten näkyy semmoisena, että tulee ad hoc tehtäviä tai tulee yllätyksiä siinä, niin mitä paremmin me hahmotettaisiin se, että mitä tapahtuu, että se työ myös meidän oman työn ympärillä olisi meille jossain määrin, me pystyttäisiin sitä hahmottamaan, se olisi meille näkyvää ja sitten puhuttaisiin tästä, että millä aikataululla asiat etenee ja miten paljon mihinkin käytetään aikaa, niin se mahdollistaa sitä oman työn ajallista suunnittelua. Joo, lopuksi vielä pari vinkkiä ihan esihenkilön teidän oman työnhallinta, että mitä voi tehdä ihan vaikka nyt heti tästä tämän jälkeen saadakseen sitä omaa työtänsä paremmin hallintaan. Ja tässä ehkä tämmöinen, mä ajattelin, että hyvin käytännönläheinenkin lähestymistapa siihen, että mikä on se työhön käytettävä aika ja sitä sitten voi lähteä jakamaan niille eri työtehtäville. Mikä on se aika, mitä sä oot valmis käyttämään työhön ja miten paljon sä oot valmis joustamaan ja millaista palkkiota sä siitä odotat. Ja tietenkin työsopimuskin tähän vaikuttaa, se organisaation kulttuuri vaikuttaa ja elämäntilanne vaikuttaa, monenlaiset asiat tähän vaikuttaa. Mutta joo, mihin sä oot valmis, miten paljon sä käytät aikaa työhön. Ja sitten se aikahan meidän täytyisi jakaa niille kaikille tehtäville. On tärkeää mahdollistaa myös sitä työstä irrottautumista ja työajan ja työajatustenkin rajaamista tietyn alueen ulkopuolelle. On tosi tärkeää palautumisen näkökulmasta, että meidän olisi mahdollista psyykkisesti irrottautua ja että meillä olisi aikaa myös itselle tärkeille asioille ja ei pelkästään rentoutumiselle, vaan uusien työn ulkopuolisten taitojen opettelulle myöskin ja meille tärkeille haastavillekin asioille. Joo, mutta tätä kautta sitä voisi lähteä miettimään, että mikä on se aika, minkä mä oon valmis käyttämään työhöni ja miten paljon ne eri asiat vievät aikaa, mitä kaikkea mä pystyn mahdottamaan tonne mun työaikaani. Ja lopuksi tämmöinen käytännön konkreettinen priorisointiharjoitus. Ensimmäisenä steppinä voisi olla, että kirjoita ylös, hahmottele se sun työkuvien tai työtehtävien kokonaisuus ihan listaksi vaikka ja voit siinä samalla miettiä, että mikä sen tehtävän tarkoitus on, mitä ehkä seuraisi, jos se jäisi tekemättä, mikä on sen tehtävän rooli osana sitä isompaa kokonaisuutta. Ja siinä samalla pyri hahmottaa, mikä on sen sun työn ydintä, mikä on kaikkein tärkeintä, mitä sä et voi jättää tekemättä tai mitä sun ei pitäisi priorisoida alaspäin. Ja tämmöinen visuaalinenkin hahmottelu vastuualueesta voi auttaa. Sitten suosittelen, että tarkastele sitä tehtäväkenttää vähän kriittisesti ja mieti, että onko siellä jotain, mikä ei välttämättä ole niin tärkeää, jotain mitä voi jättää pois. Ja tässä ehkä sellainen ajatus kanssa, että joskus kiireelliset tehtävät, vaikka ne ei olisikaan niin kuin tavallaan merkittäviä, että siitä ei välttämättä seuraa mitään kovin vakavaa tai mitään erityistä, jos sen jättäisi tekemättä kokonaan, niin se kiireellisyys jollain tavalla aikaan sidottu, niin voi hämätä meitä ja saada, että ne saattaa näyttää tärkeämmiltä kuin ne onkaan ne tehtävät. Mutta hahmottelee sitä vaikkapa tämän niin kuin merkittävyyden ja kiireellisyyden kautta. Ja jos siellä on jotakin, mitä tuntuu, että mitä voisi jättää pois, niin tai jos näyttää, että se kokonaisuus ei ole järkevä, se on liian laaja, niin sitten joko niitä itsenäisiä priorisointipäätöksiä tai että ottaa puheeksi esihenkilön kanssa sen kokonaisuuden. Ja jos se kokonaisuus ei näytä järkevältä, niin siitä on kyllä hyvin tarkoituksenmukaista ja on niin kuin oikeuskin sillä tavalla niin kuin sitä pyytää sitä priorisointiapua, että se työ ei olisi liian kuormittavaa. Ja sitten niiden jäljelle jääneiden tehtävien asettaminen tärkeysjärjestykseen. Ja niin kuin, tosiaan siihen voi vaikuttaa erilaisia asioita, että mitkä tekee siitä asiasta tärkeän eri organisaatioissa, vaikka tämä, että jossakin organisaatiossa asiakkaiden kanssa tehtävä työ on asetettu prioriteetiksi. Mutta tämäkin olisi hyvä, että näitä keskusteltaisiin siellä organisaatiossa ja esihenkilön kanssakin tätä voisi kysyä, että minkälaiset asiat on niitä, mitkä tekee, minkä perusteella mä priorisoin. Ja sitten konkretisointia, eli kirjoita ylös seuraava konkreettinen toimi, mitä se tehtävän suorittaminen vaatii. Ja jos et oikea henkilö tekemään sitä, niin sä voit delegoida, miettiä, että voiko joku toinenkin tämän niin kuin yhtä hyvin hoitaa ja onko jollakin toisella mahdollisesti enemmän aikaa sitten. Ja jos sä olet se oikea henkilö sen tekemiseen, niin dokumentointi kalenteriin tai to-do-listalle ja riittävän usein tämän toistaminen, että pysyisi kokonaisuus hallussa ja kokonaiskäsitys siitä omasta työstä. Ja tulisi aina säännöllisesti tarkasteltua myös sitä, että onko tämä tarkoituksenmukaista, onko tämä järkevää.
tässä oli mun vinkit esihenkilöiden työn hallintaan. Kiitos.